Suomalaiset! Hiljaa rivissä! Miksei mekin lauleta? Koittakaa nyt olla pulisematta. Laulut komennethan sitten eriksensä! Jussi. Katso nyt tarkkaa, minkälainen levy mulla on kaulas. Mutta tunnet sitten, jos musta tuloo päätöömies. Kyllä mä Ylli sun tunne. Mistä sä mut tunnet, jos ei mulla oo päätä? Hajusta. Jos sä Paavon perään saisit siellä katsotuksi. Kyllä mä yritän. Jos siellä kukaan toisensa perään kerkiää katsoa. En tässä tiedä, mitä tässä nyt tuloa. Päästävät pois. Marttipussi alahalla! Mihin mies näin rumala ilmalla menee? Kyllä, tänne sellainen varma tieto tuli. Mutta meidän Matti olisi heti ensimmäisenä päivänä tappanut 30 ryssää. Puuko? En mä oo kyllä kuullut mitään. No sehän on kumma. Jumaakaan ei jätetä tappelematta! 3-kertainen eläköön huuto. Isänmaalle, Suomen armeijalle ja ylipäällikkö Mannerheimille. Eläköön! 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 Vaihdelma kuulovartija. Niitä katso ketä aamut. Mulla on joka luoris Hyssän nimi päällä.